Kun tämmöistä lajia harrastaa, on pakko nauttia ja tykätä tästä lajista. Totta kai kun kisaa ajetaan, joukkueen eteen täysillä tehdään töitä ja sitä joukkuetta yritetään parhaaseen tulokseen saada, mutta eihän tonne kukaan lähde ajamaan niin kuin satoja tunteja fillarilla ilman, että siitä lajista tykkää. Kyllä me ollaan Kivenlahden pyörähuollon tiimissä huomattu, että nyt on kilpapyöräilyssä Suomessa tapahtumassa sukupolvenvaihdos. Semmoista pientä freesausta laji kaipaa, eikä välttämättä ihan pientäkään. Jotta lajia saadaan eteenpäin, niin eihän se voi olla sitä, että täällä niinku ikämiehet heiluu tuolla eliten kisoissa ja sitten ollaan sille, että diipa daapa, hei, kattokaa kun pyörä kulkee. Suomalaisen kilpapyöräilyn yhteinen haaste on saada lisää junioreita lajin pariin sekä se, miten heidät saadaan maailmalle. Ruvettaisiin tekemään oikeasti niitä kuskeja, niitä, jotka tekee ne kisat, ne, jotka tekee sen suomalaisen kilpapyöräilyn, tekemään tunnetuksi isommallekin yleisölle. Suomen pitäisi saada kovempia, kovavauhtisempia kisoja, enemmän yleisön pariin tätä lajia. Esimerkkien kautta, onnistumisten kautta saataisiin sellainen positiivinen kierre, että tänne tulisi puoliammattimaisempaa kilpailutoimintaa. Ei mene kauan aikaa, kun Suomestakin toivottavasti löytyy joku kontitason tiimi. Kivenlahden pyörähuollon tiimi lähti siitä, että kaveriporukka halusi harrastaa lajia. Tavoitteena oli perustaa tiimi, jossa hommat voi toimia demokraattisesti, jossa kisoja voidaan ajaa kenelle tahansa tilanteesta riippuen. Voidaan samalla pitää hauskaa, mutta pitää kuitenkin mielessä, että tiimillä on myös tavoitteita. Ideaalitilanteessa tiimissä on mahdollisimman monipuolista osaamista, eli siellä pitää olla vahvoja tempotyyppisiä kuljettajia, siellä pitää olla kavereita, jotka pystyy iskemään ja sitten ihan puhtaasti nopeita kuljettajia, jotka pystyy ottamaan niitä kirivoittoja. Kaikki, mikä hyvään suoritukseen liittyy, ei ole pelkästään fysiikasta kiinni, vaan silloin korvien välit näyttelee niin tärkeitä roolia ja se halu voittaa. Se, että meillä on tiimejä, jotka ajaa kovaa keskenään kilpaa, johtaa siihen, että niistä kisoistakin tulee huomattavasti kovempia. Junnuille taas tiimissä mukana oleminen tarkoittaa muista sitä, että he saa niin kuin hyvän koulun, miten joukkueessa toimitaan. Miten toimitaan sosiaalisesti, yksilölaji, kuitenkin toimitaan osana tiimiä. Kovien kisojen tehtävä on saada niistä fyysisesti vahvoja. Raja nousee koko aika, milloin sä oot riittävän hyvä. Ja silloin se alkaa lähestyä sitä rajaa, joka on edellytystä voi siirtyä kansainväliselle tasolle. Kivenlahden pyörähuoltohan, sehän on niin kuin nuorelle kuskille oikeasti vain välivaihe, josta se ponnistaa toivottavasti maailmalle. Ja Hiski Kanerva on yksi esimerkki tästä. Nyt heinäkuussahan mä siirryin tuonne Ruotsiin ajamaan Team Bliss Merida-tallissa ja se taas on tosi kova. Kivenlahden pyörähuolto haluaa, että suomalainen kilpapyöräily nousee uudelle tasolle ja tulee myös koko kansan tietoisuuteen. Ja sen eteen me ollaan valmiita tekemään pirusti duunia. Pyöräilyyn pitää saada näkyvyyttä. Yhteistyökumppaneita, yritysmaailman pitää innostua ja huomata tämän pyöräilyn tarjoamat mahdollisuudet myöskin markkinointikanavana. Sitä kautta tähän saadaan niin kuin positiivinen pöhinä ympärille, joka sitten johtaa siihen, että tämä laji kasvaa ja voimistuu Suomessa.